Morjesta vaan kaikille, se on Vinnotkin, mistä tänään tosin pelaamassa kreatiivea. Mä nyt siirryn tuon veskeen vähän eri paikka, tai niinku siis mä siirryn niinku mun pöydän niinku kokonaan uuteen paikkaan, että jos se nyt toimisi vähän paremmin, niin... Joo. Joo, mä pääkin. Me ollaan tiimi. Joo. Niin. Joo, me tässä sitten skiroilla. Tai no... Mitä nyt eilen tuli siihen? Eiliseen videoon. Ai, että joo. Mutta ei kyllä YouTube, kyllä YouTube, kyllä mitä sitä videossa kyllä sanonut. Ja se oli Juus. Ei, se oli Juni! Me ollaan tiimi! No, mä luulin, kun mä en nähnyt, kuka sä olit. Sä oot Peeti! No, mä en nähnyt, kuka sä olit. Oi vittu! Oota, me alemmas sieltä vitu HG:stä. Oota, mä lähden vaan aina. Kuitenkin olisi missannut tuon. Mitä? Porha ei ole drumgunin, tuossa olis heti. Joo, ihan helppo. Tää on huono, kun jos mä kuvaan videon, niin tää mun veskä menee kuvaa kuin 28 minuuttia tätä videota. Tää on niinku mun veskä mennään vaan. Tää on niinku veskä menee kuvaa 28 minuuttia. Tää on vaan huono. Ja se kuvaa vaan sen puoli tuntia. Joo. No niin, nyt Juni ei raveta toisiamme. Joo, hei. Mä aloin. Mä en kun mä en tiedä, kun mä en nähnyt, että kun mä olisin nähnyt, kun se Mä luulin ensin, että se on Veeri, kun mä tapoin, niin se tuli, että Finland Gamer YT. Mä oon sit, voi vittu, se on Jon. Okei. Okay. Tää on vähän kuin skin ei oikein näy hyvin. Ja mä oon se punasininen, punapinkkisininen. Mä oon kokonaan musta. Tää on vähän punaista selässä. Onks se Jussu tuolla, mikä tuolla rakentaa tuolla? Mä oon täysin tuolla Kriderillä nyt. Okei. Ei vittu, toi on veeti. Vitu naimassi runkkari. En mä vittu sulle puhunutkaan. Oi vittu. On sulla aimassisti. Saatana, missä? Sieltä. No. Juuso! Ei, kun ei ollut. Oottakaa, minä olen mun yhden kaverin nopeasti tästä. Niin. Ai, tulee sun kaveri tänne. Joo, tai mä en... Se on taas asiaa, mä teen ku... Ai, tulee joku mun kaveri. En mä tiedä. Onks tää hyvä? Onks täällä mikkiä? En mä muista. Vittu, ei mulla mitään mahdollisuuksia, jos ei mulla oo kuin pari HP:t. No niin. Jos tuutko sä heti vaikka mun luoksi sit tähän, niin... Joo.
niitä ota toisia. Onks tää yks meidän on? Se on vissiin tietokone pelaa. Onks se ollut kulmassa tuolla? Mä rakennan puulla tämmösiä tätä. Tämmöstä. Ko, asut siellä hyvä. Tuolla. Joo. Älä mua ammu. Mä tuun sinne. Joo. Ei. Peeti, ota se aimassisi pois. Sä joo näitä Oikut 7 hitattu yläpuolella. Ei. Se on lovi, mä sain sitä hitattu jonkun verran. Voi vieti, aina oikeesti mee tonne vitu HGC. Tää vittu mä pudotan, saatan. Ja älä että vittu poraa mua millä mennä, mä oon vittu 14 HP. No ei sillä oo, ei sillä oo millä asetta, ei sillä asetta millä poraa. Ui vittu matsi. En mä voi tehdä mitään kun mulla on ne vähän HPtä. No onks sulla hiilin nuotio tai taki? Ei. Paskaa. No ei niitti! Olet ottanut vaikka vitun botti pikakselle! Sut vittu kikataan näistä vitun pelistä pia. Koska ei tuohon mitään järkeä, sillä on vittu 100 HP ja mulla on 14 HP ja se ampuu vittu idiotti venty vittu haulikolla. No niin. Tommoset vittu pitäis hirttää palleista vittu ladon kanssa. Ja taas sinne tuli jotakin. Mä menkän tän video varmaan ihan oikeesti. Mä menkän tän video varmaan ihan kivaa sisältöä YouTubessa. Lähden vittuun täällä, että saa pelata muuten kuin ampua haulikon semmosia. Onks se yksi mun vieressä, joka rakentaa? Alle kaks. Hyppä Juuso. Mä rakennan puulla. Hei, pysy paikalla, hyppää. Me lajalle vaikka. No hyppää. Joo. Mä saan rakentaa lattiaa, minkä meillä tulee kolmio. Nyt on tässä etokas tää. Vittu vaan meni joksi vittu idiotti botti. Munalle koskee. Vittu tuokin vittu runkkari tuota poraa saatana. Otti vähän, meni vähän osiin. Onks se vittu yks täällä ees? En mä tiedä. Mut Juuso. No. Täällä nyt kun on vielä otanut tälle ja nyt kun nyt tarkkaan, niin otaks sille, että jos sinä tai minä voitetaan niinku viimeisessä erässä, niin se on niinku sille, että niinku meidän tiimi voitti sit niinku, että sit jos tota niinku meistä jommi kumpi voittaa. Sen, tää on niinku tälleen muuten vaikeeta ottaa tälleen. Ai siis miten? Et jos tota, mä tai saapuilla viimeisen erään. Niin sit niinku meidän tiimi on voittanut. Sun ääni pätkii, niin mä en saa oikeesti selvä. Eli otetaan silleen, et sinä tai minä jos voitetaan viimeinen erä. Niin se on sit niinku meidän tuota toi...
toi tuota... Se on meidän tiimi voittaja. No. Jos, vaikka, jos mä oon kuollu, jos mä saattaa pettua vaikka veesin viimeisessä elässä, niin tota, sitten niinku me voitetaan. Niin. Sano, tjää. Helppo! Helppo, helppo. Sit viene matsi, voi perkele, kun tää on vaikeeta. Pitäisikö mennä siihen piilosmappiin jossain vaiheessa? No voi, sitäkin voi sit kyllä kuvata. Tai mennään siihen, mistä tuota niinku mennään sillä aseella pitää mennä piilaa sillä. Joo, joo, no me pelastiin... Onks Joona nähnyt sitä, kun kohtunulta noilla seiskapelaa tekemään piilosmappia? Niin me mennään liippiä. Mä tuolen. No, ei vittu kaks vaan. Eihän mä parein sillä kaks kertaa ja mun loput haulikon. Juuri niin mä oon tässä! Joo joo joo. Ei. Minne se homo ampu? Hyvä, poras sitä. Muista jättää tykkäys videolle ja kommentoida lahtia. Pistä tilaukset päällä tuosta alalle ja panne sitä kellonappista, niin saatte sitten kaiken ilmoitukset. Tai niinku nuo ilmoitukset mun videoista ja livestreameistä. Käykää tuossa alapuolella, kun menet tuohon deskripsiin, niin siellä on sitten Aksu Angan kanava. Ja käykähän tilaamassa ihmeessä Aksu Angan kanavaa kiinni. Joo. Mä en tiedä, mutta mä oon miettinyt pari kertaa, pitäisikö mun joskus tehdä vaikka Fortnitesta vaikka Timelapsen video. Hovaara. Mä oon mitään. Se on vittu mitään jälkeä. Sun kaa vittu pelata. Ja sulla on oikeesti se aimastikki päällä, mutta se on vaan myönnästi. Peti. Onpa. Koska et sä osui mä aimasisti ja näin hyvin. Ei osu ilman aimasti, ei osu mihinkään silloin. Mene kotias katsomaan vitun pentu. No vittu tosta en tiedä vaikka on vittu laitoksessa. Onko sulla snipua? Ei. Mä
Älkää tappako sitten Jonia koko ajan eka. Eli musta lukse. Koska te ammutti koko ajan molemmat vittu Jonia. Tulkaa vaikka yhtä aikaa mun päälle. Vittu ammutte molemmat tietenkin. Pää tieti kummaltakin. Ette voi voittaa mua, kun mulla on tramsotka. Ei ihan. Paitsi snipaamalla. Peeti jäi. Tää on jo niitä. Turunka. Nain. Reppo! Mene kotiis kasvamaan, perkeleen pentu. Eikö näin oo? Joo, näin. Tulemaan jälkeen vielä 10. Tää on, joo, sit tulee niinku. Pelataan 10. Tän jälkeen vielä 10 piilusta. 10 piilusta. Joo, Juusa. Mennään sitä vaan sailaan isoa mappia, minkä mä, missä mä lähetin sille kuvan niin neljästä. Mä oon ihan lovi. Vittu luuttaa sun huolet kuitenkin. Joo. Voi mä nyt vittu kämppää siellä. Kämppäri. Mulla pitää yks HP. Tää 61 on nyt. Vittu, mä laitoin launchpadin. Nyt se on Joonan lasti. Oi, että mä oon Megistä, mitä vittu, että me ollaan päivällä päivää. Nyt Juuso voitetaan sitä. Joo, mä oon johon reippaasti muutenkin. Vitun neekeri, vime munaa vittu isäs munaa. Oh.
Joni, kuoliks se? Kuolin. Eikö näin sit sivulta ylhäältä ketään tahtoo kuollu? Ai hoogees. Kala tulla fightoamaan välillä HP:illa. Peti, ei tuolla ole mitään järkeä luutata. Vitun botti, saatana. Ei koskaan pysyä paikoilla. No, vittu ku ois hyvä pelaama. Vittu kun vaikea osua. Vähän helppoa, vitun botti. Me voitettiin tällä kertaa. Mä näkyy tää piilosta.